On kirkas valo, niin Ota mun kameraa, taikka mun puhelimeen. Mä laitan sulle. Ja. Kyllä. Kuka te siellä on? Mitenkäs kaulapannat vielä, kun ne mahtuu kaulaan teille? Joo. Ne ei vaan näkyy nää kaulapannat, kun ne on niin... Ne on niin karvoita. Joo. Ne on vähän kuin supikoiria. Ai joo, te ihania. Onko nälkä? Onko nälkä? Onko se semmoinen huuhuhuuta? Kato sinne mammaa päin. Niin, loppi. Mä koitan vielä jalkaa, ettei se päässyt sieltä välistä. Ei. Ootte te semmosia ronttuja. Ei mun pitäis saada sormi vissiin. Topi. Juu, niin kato mammut jo. Ei lähde. Ei lähde, mä yritän pistää polvea eteen. Ootte te semmosia lunttuja. Pitelee joku varpaisen kanssa. Siinä yksi jäi kotiin äidin kanssa. Ne mahtui vain 4 mukaan. Jaha, voi. Niin se yksi jäi kotiin. Aattelis, niin se on äitin kanssa. Joo, se on äitin kanssa. Joo, siitä ei ole mitään. Mutta mitähän se tuumaa, kun kaikki on häipynyt. Niin. Kaikki on häipynyt. Ennen siellä haistelee kovasti paikkoja.